Tervetuloa pitkästä aikaa tällainen pieneen jumppavideoon. Katsotaan miten ne tutu liikke onnistuu tällä kertaa. Ja näin. Sitten aloitetaan. Ensin tälläi. Sitten tälläi. Vatsa esiin. Sisälle. Vatsa esiin. Ja siis, ei vittu onnistu, ei se vaan onnistu. Hyvä täytyy näin myöntää. Sitten kädet tällä ylös. Ja kuvitellaan taas, että siellä on jotain, mistä halutaan esimerkiksi napata. Sitten yhdessä. Ja sitten tällainen pikku pupujussi hyppy. Noin. Noin. Simmu kiinni. Sitten mietitään mukavia asioita, missä haluttais olla. Tai mitä haluttais tehdä. Tää ihan hyvin onnistuu. Tässä oli tämä video. Toivottavasti nautit videosta ja nähdään, että myöhemmin taas uuden videon parissa. Moi moi!